Pienestä pojasta asti mua on aina kiehtonut muurahaispesät ja ylipäätään se, miten valtavat muurahaisparvet vaikuttavat työskentelevän yhteistuumin. Joten nyt otetaan käsittelyyn elintärkeä aihe, muurahaisyhteiskunnat. Nämä yhteiskuntana elävät hyönteiset ovat erittäin sopeutuvia kavereita, ja sen vuoksi ne ovat levinneet lähes jokaiseen maailman kolkkaan. Tämä sosiaalinen hyönteisyhteisö polveutuu yhdestä äidistä, jota kutsutaan kuningattareksi. Ja niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin, vain muutamissa päivissä kuningatar voi munia jopa 300 000 munaa. Nice! Kuningatarta pidetäänkin muurahaisyhteiskunnan tärkeimpänä osana. Kun kuningatar parittelee, se sukii hiljalleen pois omat siipensä, jotka sulavat lopulta kaikkien ravinnoksi. Ja näin ollen, kuningatar ei koskaan poistu pesästään, vaan hänen ainoaksi työksi jää uusien muurahaisten synnyttäminen. Yksi pesä voi koostua useasta kuningattaresta ja niiden jälkeläisistä, joita on muuten aika paljon. Ja suurinta osaa jälkeläisistä kutsutaankin työläisiksi. Työläisillä on runsaasti tehtäviä, mutta pääasiassa ne pyrkivät rakentamaan suurta yhteistä muurahaispesäänsä. Ne etsivät ja kuljettavat ravintoa, siivoavat pesää sekä hoitavat kuningatarta ja tämän munia. Asia, mitä monet kuitenkin ihmettelee, on se, että miten muurahaiset pystyy kommunikoimaan keskenään ja toimimaan yhteiskuntana. Muurahaiset käyttävät erityisesti tuntosarviaan, joiden avulla ne voivat haistaa. Kommunikointi ei siis pohjaudu tietenkään mihinkään puhumiseen, vaan muurahaiset käyttävät kemikaalien vapauttamista viestintäkeinonaan. Puhutaan siis feromoneista, eli meidän ihmisten tai eläinten lähettämiä kemiallisia viestiaineita, joilla vaikutetaan samanlajin muiden yksilöiden hormonitoimintaan tai käyttäytymiseen. Esimerkiksi kissat merkkaavat reviiriään, kun ne hankaavat poskiaan ihmistä vasten, eli ne asettavat meihin feromonia. Ja monet eläimet houkuttelevat feromonilla esimerkiksi vastakkaisen sukupuolen edustajia heidän kanssaan parittelemaan. Ja muurahaiset hyödyntävätkin feromonia lukemattomilla eri tavoilla. Ne voivat esimerkiksi antaa toisilleen viestejä, kuten seuratkaa mua tai hyökätkää tunkeilijan kimppuun. Ja esimerkiksi tiedustelijamuurahaiset merkkaavat reittiä feromonin avulla, jotta työläiset löytäisivät ruuan luokse. Ja lisäksi muurahaisten tiedetään käyttävän myös tärinää sekä koskettamista kommunikoimiseen. Erityisesti muurahaisissa mua kiehtoo se, kuinka paljon erilaisia rooleja niillä oikein onkaan. Kuten esimerkiksi sotilaat. Jotkut suurista työläisistä omaavat loistavat aseistukset, kuten vaikkapa vahvat leuat, jolloin niiden tärkeimmäksi tehtäväksi muodostuu pesän puolustaminen. Muurahaiset ovat lojaaleja omalle pesälleen ja ne taistelevat usein aina kuolemaansa saakka. Muurahaiset taistelevat toisia muurahaisyhteiskuntia vastaan, jolloin sotilaiden merkitys on suuri. Sotilaat voivat myös suojata työläisten ruoanhakureissuja ja jotkut muurahaiset pystyvät myös suorittamaan itsemurhahyökkäyksen. Tämä menee eeppiseksi. Itsemurhahyökkäys, jossa ne räjäyttävät itsensä levittäen tappavaa muurahaishappoa. Jotenkin aivan älyttömän kiehtovaa musta. Jotkut muurahaiset voivat erikoistua myös mesisäiliöiksi. Jotkut valitut mesimuurahaiset menevät roikkumaan omilla leuoillaan pesän kattoon ja odottavat, että niitä ruokitaan. Lopulta työläisen tullessa pesään se tiputtaa mesisäiliömurkun maahan ja oksentaa tämän suuhun ravintoa, jonka jälkeen mesisäiliö menee takaisin roikkumaan kattoon. Ja lopulta kun tätä prosessia toistetaan uudelleen ja uudelleen, tuo mesisäiliö kasvaa katossa niin suureksi takamukseltaan, että kun se tiputetaan maahan ravinnon tarpeessa, muurahaiset tökkäävät sitä niin, että se käytännössä oksentaa kaiken ravinnon ulos, ja sen jälkeen kaikki muurahaiset pystyvät syödä ravintoa. Ne vähän niinku viljelee itseään siellä katossa. Säätieteilijä murkut taas lähettävät matkaan neitsyt kuningattareja sekä kuhnureita mahdollisimman suotuisan sään aikana. Eli käytännössä ne roikkuvat noissa murkuissa kiinni ja heti kun ne kokee sään olevan suotuisa kumppaneen löytämiseksi, ne lakkaavat roikkumasta tästä ja näin ollen neitsyt kuningattaret pääsevät lentoon etsimään uusia parittelujen kohteita ja tekevät uusia pesiä. Ja äsken mä pääsin maininneeksi kuhnurit. Kuhnurit ovat patalaiskoja hyödyttömiä muurahaisia, jotka omaavat siivet ja ne odottavat vain oikeaa hetkeä lähteä karkuun pesästä. Nämä kuhnurit pyrkivät karkaamisen jälkeen parittelemaan mahdollisimman monen kuningattaren kanssa, ja lopulta niiden menettäessä siivet ne päätyvät vaan harhailemaan maassa tietämättä mistään mitään, ja lopulta ne kuolee ravinnon puutteeseen. Jotkut muurahaisyhteiskunnat pitävät myöskin orjia. Come on, tulkaa tähän päivään! Esimerkiksi, jos muurahaispesä vallataan toisen muurahaisyhteiskunnan toimesta, katossa roikkuvat mesisäiliömurkut, josta aiemmin puhuttiin, usein kuljetetaan
omaan pesään, jolloin niiden sisällä oleva ravinto ryöstetään. Tämän jälkeen tuo muurahainen pakotetaan palvelemaan uutta pesää, ja jos tuo orja koittaa paeta pesästä, muut muurahaiset tarttuvat siihen kiinni ja kuljettavat sen takaisin pesään. Ja samahan koskee myös kuningattareja. Jos kuningatar jostain kumman syystä koittaa päästä pois omasta pesästään, muut palvelijat tulee vaan aina uudelleen ja uudelleen kantamaan sen paistonparaisesti takaisin sisään, joten kuningattareilla voi olla aika tympeä elämä. Muurahaiset on aivan tajuttoman kiehtovia olioita, ja mä sanon tämän epäironisesti, mä tarkoitan sitä. Ne metsästävät aktiivisesti ravintoa luonnossa, ne pystyvät myös viljellä esimerkiksi sieniä, ja lisäksi ne harrastavat myös karjan kasvatusta, karjan tarkoittaessa tässä tapauksessa kirvoja. Niinpä ne pyrkivät sotimaan muita ötököitä vastaan, jotka syövät kirvoja, esimerkiksi leppäkerttuja. Ja kaikenkaltainen sotiminen on muurahaisille hyvin yleistä, sillä ne on todella aggressiivisia olioita. Joissakin kokeissa on myös huomattu, että muurahaisilla on erilaisia sotastrategioita, joilla ne pyrkivät peittoamaan vastustajayhteiskunnat. Toiset taistelevat viimeiseen hengenvetoon saakka, ja toiset taas pyrkivät aktiivisesti evakoitumaan pois pesästä, löytäen uuden paikan yhteiskunnan ylläpitämiseksi. Muurahaisten tutkiminen kiinnostaa ihmisiä niin paljon, että on olemassa jopa niihin erikoistunut tutkimusala, myrmekologia. Ja ennen mä olisin naurannut ihmisille, jotka sattuu olemaan myrmekologeja, mutta musta tuntuu, että nykyään mä ymmärrän todella hyvin ihmisiä, jotka haluaa alkaa enemmänkin opiskelemaan muurahaisia. Muurahaiset ovat todellakin ainutlaatuisen kiehtovia hyönteisiä, joiden yhteistyökyky on varmasti yksi niitä syitä, miksi ne on niin kauan ylipäätänsä selviytyneet täällä maan pinnalla. Mutta mitä mieltä te olette muurahaisista? Vaikuttaako ne yllättävänkin kiinnostavilta? Ja tuleeko teillä mieleen jotain muita kiehtovia storia liittyen muurahaisiin? Kertokaa ne kommenteissa, ja kuten aina, me tullaan palaamaan seuraavissa videoissa. Nähdään.